En varmasti ole yksin, kun sanon, että tämä viikon ehdottomasti pitkäikäisin, jopa hämmentävän pitkäikäinen kohu, joka on samalla äärimmäisen turha, koskee Afrikan tähtipeliä. Puhutaan vähän tästä. Tämä lähti siitä, että oli tämmöinen opiskelijajuhla, missä on poliittisesti epäkorrekteja opiskelijoita. Täällä oli tyyppejä, jotka sitten esittivät Afrikan tähden nappuloita ja muuta vastaavaa. Ja sitten siitä syntyi semmoinen draama, kun paikallinen vaihto-opiskelija näki sitten tässä erilaisia asioita. Ja sitten tästä syntyi hyvin hämmentävää melua. Yliopisto otti kantaa ja ennen kaikkea jokainen nettiöyhö otti asian kantaa. Tästä tuli jotain hyvin surullista. Kun turhasta asiasta on puhuttu paljon ja minä sanon sitä turhaksi, niin joku voisi kysyä, että miksi ylipäätään ottaa tähän kantaa. Erityisen voimakkaaksi tämän kannanottamattomuuden tarpeen tekee se, että minä olen tehnyt asiaan kaksi varsin kattavaa lähestymistapaa blogimuodossa. Ja sanoin niissä nähdäkseni kaikki sellaiset relevantit asiat, jotka tuossa kontekstissa nyt oli tarpeellista mainita. Mutta tämä tapahtuu periaatteessa kolmesta syystä. Ensimmäinen syy on se, että eilen yksi minun semmonen konservatiivisehko kaveri sanoi, että kas Tuomo, että onko se sitä mieltä, että Afrikan tähti pitää sensuroida tai poistaa myynnistä tai jotain muuta vastaavaa, mikä on silleen, että what the fuck, että onko se ollenkaan lukenut niitä mun juttuja, ja hän oli vaan silleen, että otsikot. Eli tää tavallaan niinku avaa, että henki tämän Afrikan tähden ympärillä on se, että sanomiset aika pitkälle oletetaan. Toinen oli sit sellainen, että tämmönen niin sanotusti järkevä tolkun mies, Smarty Pants, tuli kertomaan, että tässä Afrikan tähtikohussa on kyseessä tämmönen lietsottu typerehtiminen ja että tämmönen woke-kulttuuri vaan lietsoo jotain tämmösiä erilaisia taikasanoja, ja sitten hän näki, että kun rasismiakin aina nähdään kaikessa, missä sitä ei ole, niin tässä on sit kysymys siitä, että on vaan sitten yhdessä kimpassa ladattu kolonialismisana sanakirjaan, ja tästä sitten olisi niinku selitys siitä, että miten tämä keskustelu tapahtuu ja näin edespäin. Ja finaalinen syy tähän on se, että itse asiassa on aika omituista leimata tätä asiaa vaan joksikin, joka on niinku turhaa tai jopa sysää pois jostain oleellisesta. Toki siis onhan meillä ihan tällaisia, sanotaanko, varsin vasemmistolaisia ajattelijoita, jotka ovat tuoneet esiin tätä näkökulmaa. Ja ymmärrän kyllä, että mitä tämmöinen ihminen tarkoittaa, kun hän sanoo, että Afrikan tähdestä möykkääminen on turhaa. Minulla on vähän aina ollut sellainen huomio, että oikeastaan ainut yhteys, missä sä törmäät siihen, että pikkuasia tai liian pitkälle viety, niin jos niitä joudutaan käyttämään argumentteina, niin ne on suunnilleen ainoat. Ja rehellisesti sanoen, jotkut ihmiset saattavat katsoa televisiota sen sijaan, että parantaisivat syöpää. Näin niin kuin suunnilleen joka päivä. Esimerkiksi itse niin saatan binge katsoa jotain tuon Seinfieldia, niin kuin nyt olen tässä katsellut. Odotin yhtä peliä, joka ei sitten saapunut, mikä on harmi, koska sen ilmestymispäivä on tässä. Ja sen olisi pitänyt tulla kotiin, mutta se ei tullut, joten katsoin Seinfieldia. Ja joku voi sanoa, että no ei tämäkään kyllä nyt mitään rasismia ratkaise, mutta tosiasia on, että ei ratkaise, kukaan ei vaan tuu siitä sanomaan, että ei tollaista teet, että toi niin kuin näin. Ja vaikka kuinka mä niin kuin ymmärränkin, että tavallaan tää lisää keskustelua tämmöiseen trivialiteettiin, niin siitä huolimatta tämähän ei ole vain jäänyt internetkysymykseksi. Eli esimerkiksi, kun tässä on puhuttu tästä aiheesta, niin tosi moni on puhunut siitä, että nämä Afrikan tähtipojat on nyt jätetty heitteelle. Eli kun yliopistolta tuli kannanotto tähän asiaan, niin sitten tämä kannanotto nähtiin semmoiseksi, että no niin, nyt nämä Afrikan tähden nappuloita näytelleet pojat ovat joutuneet jonkun tämmöisen syvän kiusaamiskriisin kohteeksi. Tästä ei ole minkäännäköistä näyttöä, että olisi joku liberaalien vokejen viha-armeija käynyt heitä lynkkailemassa. Arvatkaapas sen sijaan, missä on ja mitä on tapahtunut. Vaihtama vaihto-opiskelija on saanut hyvinkin täräkkää materiaalia, jossa huvittava piirre on se, että hyvin suuri osa tästä haukkumisesta ja huutamisesta on tapahtunut suomeksi. Ja tässä yhteydessä hän ei ole edes
pahimpia tappouhkauksia on kuullut käännettynä. Joku tyyppi on uutisissa asti vaihto-opiskelijana, niin tietysti se, mitä rationaalinen arvokonservatiivi tekee tässä, niin kommunikoi heidän kanssaan suomeksi. Ja joka tapauksessa sen mykkääminen ja uhka on ollut niin kovaa, että hän on joutunut ottamaan Twitterinsä pois kokonaan. Eli käytännössä tämmöinen väkivaltaan intoileva maaninen raivo on ilmestynyt jälleen siitä vakiosuunnasta. Se on jännä, miten se on aina. Siis mullakin on tässä se, että jotkut ihmiset sanoo, että mä vaan kuljen ympäri verkkoa ja että mua vaan kiinnostaa ne julmat väärinajattelijat. Mut oikeesti tavallaan joo, siis mä vihaan väkivaltakeskusteluja, jossa on hyvin voimakkaita uhkauksia. Toki siis mä tiedän, että aggressio on aggressio, tai itsekään nyt en ole suoraan sanoen aivan mallikelpoinen niin kuin ollenkaan, mutta en mä silti niin pitkälle mene kuin noin. Ja noihin mun lausunnot on suunnilleen samoja, mitä ne on ollut silloin, kun mä oon vartijana joutunut kuulemaan jotain semmoista, mitä sä tommoista ihmisryhmää kyttäät, että hiton rasisti tai jotain. Niin mä oon sit sanonut, että se on vaan semmoinen jännä juttu, että mä tarkkailen kaikkia, jotka varastelee, ja jostain syystä nämä tietynlaiset ihmiset tuppaa olemaan niitä, jotka jää kiinni. Sama juttu, se on vähän tämmöisen konservatiivisen ja liberaalin raivon kanssa, että mä kaikkea nettiväkivaltaa tykkään seurata, että missä sitä tapahtuu, jotta sitä voi sitten kontrolloida ja ehkä ratkoakin. Niin jotenkin se on aina se sama puoli, mikä täyttää näillä yksittäisillä kommenteilla. No, tämänkin mun vlogini, eli kun tätä seuraa pidemmän aikaa, niin huomaa, että mä en tee mitään semmosia suuria kompilaatioita, missä on kaikki pahimmat uhkaukset, vaan niitä vaan ripottuu jatkuvasti uusia, koska näin se toimii. Ennen lisäksi Streisand-efekti on näyttänyt tässä tehonsa ja hyvin hassulla tavalla. Ja siihen liittyen on sitten esimerkiksi tullut joululahjaostoksia tehtyä. Ja tässä yhteydessä on selkeästi nähtävissä, miten esimerkiksi ihmiset ostavat Afrikan tähtiä vähäosaisten lapsille joululahjoiksi, mikä on tietysti aika ongelmallista, koska tässä taas vaihteeksi masinoidaan tämmönen oma NS-hyväntekeväisyys, siihen liittyvä hyvesignalointi tämmöiseen, sanotaanko, poliittiseen tuuttaamiseen hyvin erikoisella tavalla, jossa ongelmana on siis se, että jos sä ostat tuntemattomille köyhille jotain lahjoja, niin et sä mielellään osta niille mitään, mikä on NS-edkyä ja provosoivaa, koska se eriyttää niitä ja se tavallaan se, että niillä on joku, sanotaanko, oikeasti repivä lahja siellä, niin se saattaa niin kuin syrjäyttää niitä ihmisiä, että niille tulee tämmösiä kuiluja. Ja sit tavallaan sun vaihtoehtona on se, että otatko sä semmosia lahjoja vastaan vai et, ja sit sun täytyy oikeesti vaan ottaa ne vastaan ja yleensä vielä kiittää tai muuten joku valittaa siitä, että sä et osaa edes olla oikealla tavalla köyhä. Believe me, itse olen ellen vähävaraisena lapsena, mä tiedän suunnilleen miten tää prosessi toimii. Näissä edgy-lahjoissahan se perusongelma tavallaan on se, että jos se ei ole etsy, niin sittenhän se ei toimi tempaus. Ostinpä tästä Afrikan tähteä. Ja sit, jos se on etsy, niin sä tuhoat niitä ihmisiä, mitä sä mukamas väität auttavas, mikä niinku kertoo siitä, että sulla ei ole tilannetajua, hyvä ihminen. Ja niinku mä pidän tätä erittäin huonona asiana, että jos sulla ei niinku vittu mitään käsitystä, että miten köyhien elämä menee, niin ole hyvä ja varmista ensin. Tosin tässä nyt siis kysymys on ihan oikeasti siitä, että onko tämä Afrikan tähti oikeasti millään lailla sitten itse asiassa provosoinut yhtään ketään. Ja lyhyt vastaus on, että ei, mutta tosi moni näkee, että kyllä. Ja siihen on liittynyt kieltämättä esimerkiksi tämmönen monetaarinen kasvu, missä selvästi voidaan nähdä, että Streisand-efekti on toiminut. Ei sillä, että kukaan oikeasti olisi ajanut mitään Afrikan tähden sensuuria. En itse ainakaan löytänyt, että yksikään tämmönen yhtään isompi toimija tai relevantti ideologi tai olisi kirjoittanut siitä, että nyt tämä Afrikan tähti pitäisi kieltää. Päinvastoin kuin näitä tuomittuja ja ihan hirveitä Helsingin yliopiston asiantuntijoita asiasta lausutaan, niin nehän sanoo, että se peli on imperialistinen, sitä on ok pelata, kun sen tietää. Mikä on niin kuin hyvä vihje siitä, että kukaan on sensuroimassa yhtään mitään. Ja tämä tavallaan niin kuin herättää sen kysymyksen, että miksi se meininki menee sillä lailla. Jos mä teen kaksi juttua, missä mä selitän, että
miten Afrikan tähti liittyy rasismiin ja kolonialismiin ja miten se ei liity ja miten tätä kaikkea voidaan katsoa, niin joku tulee multa vaan kysymään, että Tuomo, ootko sä kieltämässä Afrikan tähden? Ja sit mä oon silleen, no en, koska niinku melko suoraan kirjoitin sinne itse, että en, jolloin mulla on tosi outo hetki, että minkä ihmeen takia mun täytyy ottaa kantaa tommosiin asioihin, joihin mä olen jo ottanut kantaa siinä itse kirjoituksessa. Jos hän rupee tenttaamaan multa jotain, niin no silloin se perusoletus on se, että tämän kyseisen ihmisen on täytynyt ensin tutustua siihen materiaaliin, joka häntä niin kovasti kiinnostaa, että hänen on sitä minun pakko kysyä. Et jos on niin kuin minulta pakko kysyä, niin silloin sen täytyy kiinnostaa. Jos se kiinnostaa, niin sä luet. Jos sä et ole jaksanut lukea, sua ei kiinnosta, jonka jälkeen sulla ei ole oikeastaan mitään kysyttävää multa. Kiitos vaan. Ja näin siis kaikella ystävyydellä tämä mun kierros tuli semmoisen ihmisen, joka on periaatteessa mun kaveri. Ei siinä silleen niin kuin hirveätä kaunaa ole, mutta tämä on mun mielestä vähän yllättävää, että tämmöisissäkin tahoissa sitten löytyy tämmöistä, sanotaanko, oikomista. Se on minusta aika surullista. Afrikan tähden rasismikohdassa mun on aika vaikea nähdä siinä rasismia, niin kuin kirjoitinkin. Ja mä näkisin, että se rasismin näkeminen on todennäköisesti liittynyt väärinkäsitykseen, koska siis tää on tosiaan saksalainen vaihto-opiskelija ollut. Ja rehellisesti sanoen, Afrikan tähtipeli ei ole mikään kulttuurihienous, joka tunnetaan globaalisti. Et se on tämmönen hyvin suomalainen ilmiö ja hyvin suomalainen peli. On sit tietysti aina haudattu erinäköisiä sotakirveitä ja mahdollisesti vihollisiakin ihan sen takia, että kun me ruvetaan katsoa sanakirjoja, niin meillä on tavallaan imperialismille ja kolonialismille määritelmät ja sitten tavallaan sitä ei vaan valita silleen randomisti, vaan sanat toimii silleen, että niillä on määritelmä sisältö. On tavallaan tosi hauskaa nähdä, että on ymmärrettävää, että tyypit sanoo, että no, ne näkee rasismia joka paikassa ja ne näkee kolonialismia tässä Afrikan tähdessä ja sitä pidetään vaan tämmöisenä heittona, joka perustuu ei mihinkään. Mutta oikeastihan, jos me nyt ruvetaan miettimään sisältöä, niin jos me ruvetaan miettimään, että onko Afrikan tähti kolonialistinen tai rasistinen, niin meidän täytyisi analysoida sen pelin sisältö molemmissa tapauksissa. Elikkä ei riitä se, että ei se ole rasistinen tai se on rasistinen, vaan se, että millä tavalla se esimerkiksi on rasistinen tai kolonialistinen. Tässäkin mä luulen, että tämä saksalainen vaihto-opiskelija on nähnyt lähinnä, että ne leikkiin sellaista tiettyä leikkiä, jossa on sitten ollut tällaisia aggressiivisia sävyjä, kun siinä on ollut näitä rosvoja ja muita. Ja ne on ehkä siitä sitten vetänyt liian pitkälle vietyjä johtopäätöksiä. Eli tämä rasismi voi olla väärinkäsitys, mutta kolonialismi on aika ilmiselvä. Eli se osuu aika lailla suoraan siihen määritelmään, että sinne mennään sinne Afrikkaan, joka on just semmoista kitschi-Afrikkaa vieläpä, että se ei ole mitään faktuaalista. Siellä ei esimerkiksi ole eteläpuolella Afrikkaa, asutusta ja kaupunkeja ja kaikkea muuta, mitä siellä oli jo silloin, kun se peli on tehty. Eli siinä on tämmöinen, sanotaanko, ideaalien Afrikka, jossa kiinnostaa Afrikan luonnonvarat ja muut vastaavat yllättävissä määrin. Hyvin keskeinen osa tätä peliä. Ja paikallinen väestö esiintyy säännöissä niin kuin mallin beduinina ja muuna vastaavana. Lisäksi siihen on sitten tehty tietysti tämmöinen retkikuntakeskeinen lisäosa, josta ei jostain syystä ole puhuttu tässä keskustelussa kovin paljon. Ja sehän nyt on ihan suoraa sitä, että se nyt liittyy sen systeemin siihen tietyn näköiseen brittiläiseen ajattelutapaan. Ja sitten täytyy jo ruveta keskustelemaan, että onko se jo suoraa imperialismia eikä vaan kolonialismia. Sehän on tämmöisiä makusteluja, jos niistä nyt tykkää. Mun tämän käsittelyn kannalta nyt riittää vaan huomauttaa, että selvästi siinä nyt Afrikka on tämmöinen villi luonto, jonne mennään norsujen ja muiden keskelle hakemaan luonnonvaroja ja sitten sieltä poistutaan sivistyksen pariin. Eli se on ihan kiinnostavaa, että satamakaupungista aloitetaan, että sä et esimerkiksi saa sitä perustuskaupunkia jonnekin sinne keskelle Afrikkaa tai jotain, että sä saisit päättää, että sä asut täällä. Sä et ole selkeästi paikallinen, sä olet selkeästi eurooppalainen ja sehän näkyy tässä lisäosassa, missä on erinäköisiä tämmöisiä klassisesti kolonialistisia hahmoja. Ja tässä se nyt on se, että se on kolonialistinen, so fucking what? Mä sanon sen ihan suoraan, että jos sä niinku ymmärrät, että se on kolonialistinen, niin ei siinä mitään. Elikkä se on ihan sama juttu kuin käytin esimerkkinä sitä, että Ice White Chathan on tosi seksistinen elokuva.
Ja jos joku rupeaa käsittelemään sitä, niin ei sitä voi ohittaa sillä, että no se on vaan peli tai se on siis vaan elokuva. Afrikan tähden kohdalla, sä et ymmärrä, että se on vaan peli. No siis peli voi olla poliittinen ja peli voi sisältää erinäköisiä asenteita ja ideoita esimerkiksi Afrikasta, jotka on aika suoraa väistämättä ulkopoliittisia. Ja tässä mä otin esimerkiksi sen, että joo, ihan samalla tavalla Saddamin tähtihän oli vaan peli tavallaan. Siis Saddamin tähti oli tämmöinen parodiaversio Afrikan tähdestä, jossa etsittiin joukkotuhoaseita Irakista, ja sitten siellä kaikki öljytynnyreitä ja muuta. It's awesome! Se on nerokas parodia, mutta kaikki niinku tietää, että se on poliittinen peli. Siinä on ideoita ja ideaaleja ja muuta vastaavaa, ja tavallaan se, mitä se on ja mikä se peli on, niin se selviää sillä, että sä katot sitä kokonaisuutta ja sä analysoit sitä. Että tavallaan se vastapuoli on vaan silleen, minä olen ihan vitun tyhmä, minä en ymmärrä mitään, ne on varmaan vaan ne vastapuolet keksinyt sen termin siihen. Silleen, ei. Ja ne on kertonut sen sulle, jos sä niinku osaat lukea. Moni vaan ei osaa lukea otsikkoa pitemmällä, ja se on tavallaan se ensimmäinen ongelma tässä. Mun nähdäkseni tässä on tosi oleellista nostaa esiin se, että on syytä vähän ehkä hakata päätä semmoiseen, sanotaanko, keskivertoiseen persulaiseen puupäähän, että siinä on semmoinen honka kyllä, että saa hakata, mutta kyllä siitä joskus on jotain hyötyäkin. Eli me voidaan tässä ihan selkeästi nähdä, että on tavallaan semmoinen kulttuurinen ero, missä on semmoisia ihmisiä, jotka nimenomaan eivät näe rasismia suunnilleen missään, ja sitten ne korostaa, että he eivät myöskään ole rasisteja. Ja sitten on toinen sellainen puoli, joka näkee sitä rasismia erilaisissa asioissa. Ja tavallaan se on aika selkeästi sidottavissa siihen, että ne kaverit, jotka näkee, että ne ei ole rasisteja, niin ne myöskään eivät näe monia harrastamiaan asioita millään lailla ongelmallisina tai rasistisina. Ja erimielisyys näistä kysymyksistä on sen takia tosi tärkeä, koska se auttaa ratkaisemaan nämä skismat, jos ne nyt ylipäätään on ratkaistavissa. Mikä vaatii tietysti keskusteluhalua, halua ymmärtää ja halua diplomatiaan, mitä en ole kyllä persulaisista havainnut, että nämä on tällainen repivä porukka, että ne tykkää edgyttää, että vastapuoli sulaa kuin lumihiutale, ne tykkää ärsyttää ihmisiä, mikä tietysti on johtanut ne aika isoihin ongelmiin, mikä on tavallaan yksi semmoinen juttu, mikä nousee myös tässäkin videossa sitten myöhemmin esiin. Mutta toinen asia tietysti on se, että kun me ruvetaan miettimään tätä modernin ajan rasismikeskustelua, niin nuorempi polvi ei nimenomaan näe ihmisiä rasisteina, vaan että asioissa on erinäköisiä rasistisia rakenteita, jolloin esimerkiksi Afrikan tähden pelaaja ei ole kolonialisti tai edes kolonialismimielinen, tai että hän on paha ihminen, kun hän pelaa Afrikan tähteä, vaan se on, että siinä pelissä on kolonialistisia teemoja, sen asetelma ja sijainti ja tapa käsitellä Afrikkaa äärimmäisen kolonialistinen. Ei siinä ole mitään uutisia. Ei siinä niin kuin pitäisi olla edes mitään vaikeaa. Itse asiassa voidaan jopa sanoa näin, että jos et niin kuin ymmärrä, että mitä Afrikan tähti on kolonialistinen, niin sä oot yhtä pihalla, kun sä sanoisit, että sä et ymmärrä, miten Ice White Shot on seksistinen tai seksuaalinen elokuva. Silleen, missä on sun analyysikyky? Niin juttu tietysti on ihan se, että jos me nyt ruvetaan miettimään, että minkä takia joku konservatiivi saattaa kysyä, että haluuko Tuoma sensuroida jotain, mikä siis on silleen, että jos sä tunnet mut, niin sun ei pitäisi niin kuin, tarvita kysyä tätä kysymystä, koska niin kuin, mulla olisi silleen, että totta kai porno on seksististä. Totta kai se on tehty miesnäkökulmasta, totta kai se esineellistää naisia. Ei se tarkoita, että mä olisin kieltämässä pornoa, että mä en katsoa sitä, mutta silleen niin kuin, kamalan ihmiset, että totta kai se on. Ja totta kai siinä voidaan nähdä tällaisia moralistisia sävyjä ja muita vastaavia, mikä tavallaan niin kuin avaa sen, että tämä mun esimerkkini on otettu aika tarkoituksella sellaiseksi, että me ollaan totuttu käymään siitä arvokeskustelua. Ja jos joku tyyppi sanoo, että se on seksistinen tai se tallaa naisia, niin ei siinä auta sanoa, että se on vaan lehti tai se on vaan peli. Kyllä me ollaan totuttu siihen, että arvokonservatiivit tykkää poistaa tämmöisiä moraalia turmelevia materiaaleja. Ja me niin kuin nähdään jostain vatsalihasten nuolentakuvista, että tämä on myös nuoremmalla konservatiiviporukalla hyvin hyvin lähellä, hyvin hyvin oleellinen osa sitä skenestöä. Että se ei ehkä jaa kaikkien suosiota, mutta siellä on niin kuin merkittävä
klikki, joka nimenomaan tykkää tämmöisestä, sanotaanko, sensuristisesta otteesta. Ja tavallaan tässä on syynä siis se, että kun me ollaan totuttu siihen arvokonservatiivien säätämään keskustelukulttuuriin, niin siinä, jos jossain asiassa on jotain pahaa, niin se on yleisesti ottaen halu sensuroida. Se on aina ollut ja se tulee niillä aina olemaankin, että ne olettaa, että vastapuoli on samanlainen kuin ne. Mikä niin kuin on se iso juttu oikeasti, että ne projisoi jatkuvasti, sen niin kuin näkee. Ja tämä on yksi niin vahvimmista esimerkkeistä, missä tämä itse asiassa näkee. Että se pystyy ihan suoraan näkemään, että ne kaverit, jotka haluaa niin kuin rajoittaa länttä turmelevaa materiaalia, joka on kauheaa, koska se turmelee lännen, koska länsi on jotain, jota ei saa turmella, ja he haluavat estää lännen turmelemisen, jolloin heidän täytyy turmella joku muu kuin länsi. Ja se on tavallaan se niiden viesti. Niin ne on nyt kaikista eniten huutamassa sitä, että joku haluaa sensuroida Afrikan tähden. Vaikka mä en tosiaankaan ole löytänyt sitä, että mä olisi halunnut poistaa sen Afrikan tähden tai mitään. Kysymys oli enemmän hyvistä tavoista ja ilmeisesti siitä, että kun katsoo sitä materiaalia, mitä siitä fuksitilaisuudesta on ollut, niin kyllähän se on vähän sellainen aggressiivisen oloinen tilanne. Että siihen voidaan vetää tämmöisen niin sanottuun hyvien tapojen kontekstiin, mihin itse asiassa sen minun ensimmäisen keskusteluni kontekstoinkin. Elikkä kun me ruvetaan miettimään, että mikä on kohtelias tapa käsitellä vaikka sanotaan maahanmuuttajia, niin se vaatii sen kontekstin tajun ja me niin kuin tiedetään se. Me ollaan totuttu siihen normaalisti. Et just se, että mun mielestä puukko on objektiivisesti paras lahja ikinä, mutta et sä silti saa sitä japanilaiselle antaa, vaikka japanilainen olisi vaikka yritysvierailulla meidän maassa ja meidän kulttuurissa. Et ei tavallaan se, että meillä on faktat siitä kunnossa, että miten oikeasti puukoihin pitää suhtautua, niin ei se tee sen japanilaisen lahjaa silti niin kuin asialliseksi oikein mitenkään. Ja se on semmoinen asia, mikä olisi niin kuin hyvä muistaa. Ja muutenkin mä näen, että jos meillä on tommonen maahanmuuttaja tai vaihto-oppilas tai joku muu tämmönen, niin nimenomaan niille sit kertoo, että mitä tässä pelissä tapahtuu. Ja ettei siinä kukaan hävinnyt joudu orjaksi, mikä oli semmoinen jännä juttu. Eli sillä oli jostain syntynyt semmoinen käsitys, että hävinneet joutuu orjaksi. Mikä todennäköisesti johtuu siitä, että kun nämä fuksit pelaili sitä peliä, niin siinä oli vähän semmoinen, että hävinnyt on orja. Eli ne oli lisännyt siihen semmoisia leikkielementtejä, joita sitten ei oltu muistettu valistuneesti kertoa, että kun meillä on nyt tämmöinen väärinkäsittävä ihminen, niin siinä on takana jokin, mikä tavallaan kertoo ehkä enemmän pahempaa viestiä kuin se, mitä joku Afrikan tähti yksinään on tai ei ole. Ja tää on semmonen, että lupaa hyvin huonoa yllättävän nopeasti arvokonservatiiveille, elikkä niille tulee todennäköisesti, jos ne ei nyt opi hyvin nopeasti paremmille tavoille, niin samalla tavalla miten kävi kristityille arvokonservatiiveille vuosituhannen vaihteessa. Nimittäin ne tykkää huutaa, mutta ne ei tykkää ymmärtää. Ja on sitä hyvin kuvaavaa, että keskustelu menee siihen, että kun sä ensin pitkään selität. Niin sieltä tulee joku tyyppi vaan sanomaan, että sä haluat sensuroida Afrikan tähden. Ja sit sieltä tulee semmonen, että kun sanot, että sä et näe tässä rasismia, vaan kolonialismia. Niin nämä kaverit on sellaisia, että ne ei niinku osaa tavallisia sanoja, tai ne leikki, että ne ei niinku ymmärrä. Ja se koko niiden asetelma, millä ne suhtautuu suhun, on se, että sen jälkeen kun sä oot sanonut ja pitkästi avannut, että mitä sinä tarkoitat ja miten sinä määritteet asian, niin sen jälkeen joku tyyppi tulee vaan sanomaan, että sä näet rasismia ja vaatit vihollisia joka paikassa ja tässä vaan tuli tällainen muoti-efekti, että te kaikki latasitte johonkin tekstikäsittelyohjelmaan jonkun kolonialismisanan ja sitten rupesitte hokea sitä yhdessä silleen, mitä vittua ihmiset. Ja tavallaan niin kuin, miksi kukaan selittää teille toista kertaa yhtään mitään, kun se on ensimmäiselläkin kerralla tuota. Ja se oikea tapahan onkin se, että pistetään välit poikki kokonaan. Nimittäin jos muistatte, niin YouTubessahan oli aikanaan semmonen ajatus siitä, että se algoritmi jotenkin lietsoisi äärioikeistolaisuuteen. Ja tässä oli vähän semmoista porttiteorian makua, eli tavallaan nähdään, että kun yleensä kaikki äärioikeistolaiset on ensin katsonut jotain maltillisempaa materiaalia, niin se tavallaan rikkoo aika paljon, etenkin sen takia, että se maltillinen konservatiivinen sisältö oli tosi yleistä, jolloin sun oli helppo löytää sitä, jolla ei mikään ihme, että sä tutustut tavallaan ensin siihen, mikä on helpompi löytää ja näin edespäin. Ja nythän tää pipeline on selkeästi tukittu, jos sitä on koskaan ollutkaan. Ja tästä oli tuoreesti aika hyvä videokin. Ja tässä on selkeästi nyt nähty siis se, että
tämä tämmöinen sosiaalinen puoli on tehnyt sitä ehkä enemmän kuin sosiaalinen media, että ihmiset on tavallaan äärioikeistolaistuneet sellaisella lietsontasysteemillä. Ja nyt meillä on, sanotaanko, markkinavoimat ajanut tilanteen sillä lailla, että YouTube on taipunut esimerkiksi mainostajien ja muiden alla. Ja se video, minkä mä nyt tohon annan viitteeksi, niin sattuu olemaan semmoinen, että se on tosi vasemmistolaisen tyypin tekemä. Ja siellä paistaa just se, että se vähän ironisesti sanoo sen, että no niin, kiitämme markkinataloutta. Mutta tavallaan sun on pakko sanoa se, koska it's kind of fact. Että se on tehnyt ihan hyviä juttuja tuossa tilanteessa. Eli me selvästi nähdään, että taloudellinen paine on pakottanut sen äärioikeiston muualle kuin YouTubeen. Ja tässä oli aikanaan sitä keskustelua tosi paljon, että älkää kieltäkö yksityisenä toimijana sananvapautta rajoittavasti äärioikeistolaisia jonnekin muualle, koska no ne vaan menee jonnekin muualle ja siellä ne on yhdessä. No that's kind of the point. Ja se näkyy tällä hetkellä, eli ne on siiloutunut, niillä on ne niiden omat porukat. Ja sieltä aina tulee jatkuvasti näitä erilaisia tietovuotoja, ehkä mahdollisesti sen takia, että maailmassa on semmoisia yrityksiä, joissa on, sanotaanko, ihan semmoisia ihmisiä, jotka saa rahaa siitä, että ne solluttautuu erinäköisillä feikki-identiteeteillä tuollaisiin ryhmiin. Toisaalta on isot osat näistä vuodoista on tapahtunut ihan vaan sillä, että niillä on ollut tietosuoja samalla tasolla kuin niiden argumentaatio on ollut järkevää. Ja me ollaan niin kuin nähty ihan selkeästi semmoinen äärioikeistolaistumisputki on katkenut tosi voimakkaasti ja ylipäätään kysyntä äärioikeistolaiselle sisällölle on vähentynyt ja ihmiset näyttää olevan ihan tyytyväisiä siihen, että ne saa Ben Shapiro -valitusta ja kaikkea muuta tällaista. Eli se, mikä aikaisemmin oli tavallaan se pipelinen suu, joka no niiden tilastoanalyysienkin perusteella, jos 0,5% sisällöstä on äärioikeistolaista ollut ja sitten kun sä oot kattonut just jotain Jordan Petersonia, niin riittävän pitkään, niin se prosentti on malliin 3% ehdotetusta videoista. Kyllä se niin kuin kertoo, että siinä on joku yhteys ja se algoritmi on huomannut, että ne ihmiset, jotka on kiinnostunut näistä jutuista, on kiinnostunut myös noista jutuista, mutta kuinka paljon sekin kertoo, koska rehellisesti sanoen, kyllä mä niin kuin huomaan, että aikaisemmin sä tavallaan Ben Shapiroa seuraamalla löysit paljon helpommin äärioikeistolaista sisältöä YouTubesta, mutta samalla osahan tästä kiinnostusputkesta tulee just siitä, että mun kaltaiset ihmiset löytää sen yhteyden. Eli kun mä oon kiinnostunut oikeistolaisesta, sit mä oon kiinnostunut myös äärioikeistolaisesta ajattelusta, niin sit tavallaan se, että vaikka mä vastustan sitä, niin se luo kuitenkin, se algoritmi ei välitä. Se algoritmi ei välitä, että onko mä himonatsi, joka tykkää ihan saatanasti tästä sisällöstä, vai onko tää vaan sitä, että mä seuraan semmosia tahoja, joilta löytyy tosi huonoja argumentteja, ja jotka lietsoo tämmöistä tietyllä tapaa aggressiivista keskustelukulttuuria. Niin kuin esimerkiksi Jordan Peterson oli ihan suoraan sitä, että hän niin kuin kertoili jossain videoissaan siitä, miten miesten kommunikaatiossa se väkivallan riski on niin kuin oikeasti aina läsnä ja se niin kuin vaikuttaa siihen, miten me kohdellaan toisiamme ja miten se on niin kuin tärkeä osa. Sellaisena kynäniskana olisin kyllä hiljaa kaikesta tommosesta, mutta tavallaan siis sielläkin oli ihan selvästi havaittavissa tämmöinen, sanotaanko, väkivallan kauheutta vähättelevä sävystö seassa. Et en nyt sano suoraan, että hän on niin kuin pro-väkivalta, mutta kyllähän selvästi niin kuin näkee, että se jollain tavalla vähän niin kuin kuuluu asiaan melkein. Ja blokkaaminen ja kommenttien poistaminen ja tämmöinen, niin sehän on äärimmäisen markkinataloudellinen temppu. Et meillähän on aikaisemmin selitetty, että kohdistettu mainonta on tosi hyvää, koska sillä tavalla se algoritmi tunnistaa just meille hyvän mainonnan, että me ei saada turhaa mainontaa ja se on niinku win-win kaikille, että se voittaa se firma, joka myy sitä mainostilaa ja se mainostaja voittaa ja yleisökin voittaa. Se on kaiken kaikkiaan tosi kaunis ja hyvä ajatus. Niinhän se onkin. Se on oikeasti kiva ajatus. Kyllä mä mieluummin haluan kohdistettua mainontaa kuin muunlaista mainontaa. Sitten kun me viedään tää pitkälle, niin me huomataan, että tavallaan siis jokainen on YouTubessa ja sosiaalisessa mediassa se semmonen oma entrepreneur. Ja sehän meneekin sillä, että sulla on YouTube-kanava ja osalla niistä on miljoonia seuraajia, niin ne on instituutioita. Ja tavallaan silloin mäkin tavallaan on instituutio, tosin hemmetin pieni semmonen. Ja toivottavasti sellaisena tulen jatkossakin pysymään. Mutta tässä on hyvä muistaa se, että aina kun sä blokkaat jonkun ihmisen, niin sä tavallaan katkaiset sen kommunikointiyhteyden siihen tahoon pysyvästi. Ja se toimii molempiin suuntiin. Eli jos sä sanot semmosia asioita, että se ärsyttää muita ihmisiä niin paljon, että ne ei halua kuunnella sua,
niin se tulee tapahtumaan. Ja siinä vaiheessa on turha itkeä kuplautumista, siinä vaiheessa sun kannattaa miettiä käytöstapoja, koska tässä se yleinen ongelmahan ei ole se, että tyypillä on vääriä mielipiteitä varsinaisesti, vaan siellä takana on semmosia asenteita. Että niin kuin mullakin nyt, en mä nyt oikeesti pistä väliä poikki, kokonaan poikki sen kaverin kanssa, joka silleen, tuo mua, onko se sensuroimassa Afrikan tähtiä, kyllä se ärsytti mua saatanasti. Mutta mä niin kuin tavallaan näen, että se on vielä semmonen, että I can live with that, mutta se niin kuin muistuttaa just sitä, että jos tuommoisia niin kuin jatkuvasti tulee, niin ei sitten ihan hirveän kauan jaksa katsoa. Tuo on vähän semmoinen, että ei se nyt parantanutkaan niin välein. Ja on ihan oikeasti se, että minkä ihmeen takia meidän täytyisi kuunnella tai vakavasti ottaa jotain boomeri-itkua jostain Afrikan tähdestä, mikä hänen mielestään ei ole rasistinen tai ei kolonialistinen, kun se keskustelu on joka tapauksessa semmoista, että kun minä vaikka sanon, että siinä on kolonialismia, niin vastapuoli vaan sanoo, että keksii tästä mä sen sivistyssanan ja sitten sitä muodikkaasti käyttävät, eivät edes ymmärrä, mitä sana tarkoittaa. Ja ne vaan näkee sellaisia juttuja kaikkialla ja tavallaan siis se sanot, että jos sanon kolonialismi, niin se on vaan lähtökohtaisesti se, että siinä ei ole mitään järkeä siinä sanan käytössä. Ja se on se niiden niin kuin ote siihen, että näin keskustellaan erilaisten maailmankuvien kanssa. Ja se näkyy ihan tämmöisten massa-ajattelijoiden kanssa, että Mr. Smarty Pantskin on semmoinen, että ei häntä nyt voi pitää äärioikeistolaisena tai ääriajattelijana, häntä ei voi pitää ajattelijana ollenkaan. Joo, vittuudu pipeline ei selvästi ole toiminut, eli nämä kaverit on kuplauttaneet itsensä olemalla vastenmielisiä ihmisperseitä 24/7 vuosikausia. Ja tämmöisen seuraukset näkyy aika voimakkaasti, eli me voidaan aivan hyvin selkeästi nähdä, että tämmönen alt-rightilainen liikehdintä esimerkiksi sammui hyvin tehokkaasti, ja myöskin tämä arvokonservatiivien sisältö on muuttunut äärimmäisen toisteiseksi, samaa toistavaksi ja hokevaksi, ja se käy hyvin äkkiä kyllästyttämään, ja kun ketään ei saa puolelle, niin jokainen kyllästynyt on pysyvästi menetetty asiakas. Tämän seuraus tarkoittaa sitä, että arvokonservatiivismi tulee kuolemaan yksi asiaan kyllästynyt hevo kerrallaan. Ja ainut tapa, millä ne vois tästä oppia pois, olisi se, että ne oppisivat tunnustamaan virheitään, mutta jos ne tämän kykenisivät tekemään, niin he eivät tietysti olisi arvokonservatiivipersuja. Koska ne on vähän niin kuin Rauder, ne niin kuin näennäisesti sanoo change my mind, mutta käytännössä nämä ei ole mitään ihmisiä, jotka oppii yhtään mitään uutta, koska jos ne oppisivat jotain uutta, niin ne tuskin olisivat äärimmäisen voimakkaasti tukemassa semmoista ideologiaa, jonka pääjuttu on just se, että kaikki jatkuu samanlaisena niin kuin ennenkin, koska oppiminen on aina muutos.